Hemiva Installation Oy on vuonna 2001 perustettu korkealaatuisten laivasisustukseen valmistukseen ja asennuksiin erikoistunut yritys. Päätoimialamme on valmistaa loistoristeilijöiden luksussviittejä, mutta teemme myös muita laivasisustustöitä, muun muassa RST-asennuksia sekä monipuolisia rakennustöitä korkealla ammattitaidolla ja vaativilla aikatauluilla. Olemmekin valmistaneet erikoissviittejä jo 5 uusimpaan Suomessa valmistettuun laivaan. Sisustuksia olemme valmistaneet muun muassa seuraaviin risteilylaivoihin: Allure of the Seas, Oasis of the Seas, Independence of the Seas, Liberty of the Seas ja Freedom of the Seas. Tärkeimpiä yhteistyökumppaneitamme on STX Europe, Kaffer Oy, Oy Shipax Ltd, Europlan Engineering Oy, Orsapo Oy sekä Top Installation Oy. Meidät löydät osoitteesta www.hemiva.fi.